Hei, olen Anneli Kokko, Joensuussa asuva tekstiili- ja kuvataiteilija. Olen poiminut tänne Ahjoon koosteen kuvataiteellisesta tuotannostani 80-luvulta alkaen. Ja työskentelen myös tekstiilitaiteen parissa, eli tässä on esillä nyt sekä kuvataiteen että tekstiilitaiteen menetelmillä toteutettuja teoksia. Tässä tämä tila, Ahjon tila, tarjoaa mahdollisuuden jakaa nämä poimitut teokset useaan eri huoneeseen. Ja niin olen tehnytkin. Eli hieman niin kuin teemoittain mennään, eli on huone, en muista sen nimeä, mutta sinne olen koonnut lähituntumassa nimen alle sellaisia kasvokuvia ja henkilökuvia ja mustavalkoisen maailman sitten ihmiskasvoista ja hahmoista. Ja sitten huone, mikä se on, tuo nyt on kytö, liekkitila. Sen nimi on Vaatekomerossa. Ja siellä on esillä tällaisia vaateaiheisia akryyli- ja sekatekniikkateoksia sekä joku yksi tekstiiliteos. Sitten huone hiilitila. Sen nimi on Juurilla. Sinne olen laittanut teoksia, jotka ovat olleet semmoisia minulle merkittäviä lähtökohtia, työskentelyn niin kuin aiheita tai sitä sisintä jollain tavalla, mikä on se koskettavin asia, mikä nyt on tullut vuosien saatossa aina uudelleen ja uudelleen esille. Ja mitäs tiloja täällä vielä? No onhan tässä tämä sysisali, jonne olen sitten koittanut etsiä semmoiset oikein kookkaat teokset. Ja täälläkin on joka seinällä semmoinen oma teema ja oma nimi. Eli tässä on Tulilla teos, joka kokoaa sellaista elämänpaloa ja sellaista intensiteettiä ja tanssin hurmaa käsitteleviä teoksia. Elämän semmoiset perusainekset. Siellä on muun muassa leipä ja näkyy leivän leivonta esilinä. No sitten tuo eräs tai yksi seinä näistä on saanut nimen Vesillä. Sinne olen koonnut nyt nämä kaikki mielestäni tänne soveltuvat siniset teokset. Niitä on toteutettu huovuttamalla ja sitten tekstiilimaalaustekniikalla. Ja ne ovat siellä suloisessa sopusoinnussa keskenään minun mielestäni. Ja näyttelyhän on vähän kesken, siis ripustus, mutta tarkoitus on, että tänne tulee myös niin kuin muutamia semmoisia maisemissa niminen teos ja sitten sukellus ja lento niminen teos tuohon ikkunoiden väliin. No tämä seinä, joka on takana, niin se kokoaa semmoisia teoksia, joille mä oon antanut yhteiseksi nimeksi Lämmössä. Tässä seinällä on niinku sellaisia niinku maata ja lämpöä ja semmoista, mitä nyt lämpö ihmiselle merkitsee, niin sellaisia teoksia tähän Lämmössä seinällä. Ja tuossa ilmatilassa roikkuu semmoinen kasukka, eli kasukka, johon olen koonnut sitten niitä parittomia sukkia ja solmuvärjännyt ne indikon siniseksi ja sitten koonnut näistä parittomista hylätyistä sukista tämmöisen kasukkateoksen. Ja tämä on niin kuin edustaa sellaista, niin sanoisinko, yhteisötaiteellista puolta, että olen kerännyt näitä sukkia sitten naapureiltani ja kaikilta halukkailta, jotka ovat suostuneet sukan mulle antamaan. Ja sitten mitä muuta voisin kertoa. Minulla on nyt nämä, olen ajatellut, että niin kuin tekstiilitaide ja kuvataide, ne ovat niin kuin semmoisia siskoksia, ne ovat suuren kuvataiteen visuaalisen ilmaisun eri muotoja, eri tekniikoilla vain tehtyjä. Että molemmat on mulle
läheisiksi muodostuneet vuosien saatossa nämä tekniikat. Ja olen niihin aina palannut vähän, sanotaan, periodimaisesti, koska ne tulee vähän sykäyksittäin aina ne sarjat eri tekniikoilla. Että teen yhden sarjan loppuun ja sitten se huomaakin, että se on niin kuin ehtynyt se lähde. Sitten siitä ei lähdekään mitään tai ilmenekään mitään. Sitä ei voi enää ammentaa. No sitten menee aikaa ja tulee sitten semmoinen, sanotaan, tyhjä kohta ja suvantovaihe. Ja sekinhän kuuluu tähän luovaan asiaan, että sitten on tyhjyyttä ja epätoivoa välillä. Mutta sieltä jotkut pienet langat lähtee sitten nousemaan ja joihin tarttua ja sitten se joku asia innostaa. Ja kyllä täytyy sanoa monta kertaa myös niin kuin esimerkiksi tuossa Lähituntumassa sarjassa, niin kyllä yhteiskunnalliset asiat on mulle myös tärkeitä tai ne jollain tavalla satuttaa myös kaikki maailmassa tapahtuvat asiat. Että tällainen on tämä minun visuaalinen maailmani nyt tänä päivänä. Kiitos.